Tepon yrittäjätupa on tänään jalkautunut tänne Petäjävedelle, Kintauden kylälle. Soppagrilli 23 isännän kanssa keskustelemaan. Harri Koivisto, tervetuloa. Kiitos. Yrittäjätuvan lähetykseen. Me olemme tässä Jyväskylän seudulla, valtatie 23 varrella. Me kuulemme liikenteen ääntä aina silloin tällöin. Valtatie 23 on sillä tavalla vilkas, että tällä kohdalla liikenteen määrä on noin 5-6000 autoa vuorokaudessa. Ja se tarkoittaa sitä, että olemme hyvällä paikalla Jyväskylän seudulla. Valtatie 23 menee Jyväskylästä Poriin ja tuosta Petäjävedeltä se jalkautuu myös tänne Pohjanmaan suuntaan. Miksi olemme tänään täällä Soppagrillillä yli 30 vuotta vanhan yrityksen vieraana? Aivan siksi, että tämä yritys on saavuttanut jotakin sellaista, mitä hetikään kaikki yritykset eivät saavuta. Kun kävin tsekkailemassa netistä, että miltä se näyttää, kun asiakkaat ovat arvioineet, Harri, tätä sinun yritystä, niin minäpä kerron sinulle. Siellä on tehty sellainen ennätys, kun asiakkaat arvioivat yrityksen palveluja, tuotteita ja täällä käymistä arvosanalla 1-5, niin sinun yrityksen arvosana asiakkaiden antamana on 4,9. Eli se ei voi olla paljon siitä parempi enää. Ja näinpä kun tänään minä kyselen sinulta, että ja keskustellaan siitä, että miksi se näin on, mikä tämä oikein on, mitä tekijöitä on, jotka vaikuttaa tähän, niin tämä on meidän tämän päivän teema. Mutta Harri, me elämme korona-aikaa ja se on vaikeuttanut monia asioita, mutta monia myös mahdollistanut. Ja mitä sinulle, Harri, kuuluu? Miten sinä jaksat tänään? No kyllä, kiitos tällä hetkellä ihan hyvin, että vaimo on tuossa nyt apuna, kun hän joutui lomautukseen ja hän on auttanut. Ja se on kumminkin mulla tuo grillinpito tällä hetkellä, että siinä on aika paljon käsityötä itsellä ja apukäsiä tarvii aina. Että se on ollut hyvä apu, että se on siinä ollut auttamassa ja onhan se vähän niin kuin perhesuhdeleiri, että on kokeilla, että kuinka kauan jaksetaan olla saman seinän sisällä. Että mutta ihan tällä hetkellä on mennyt hyvin, että muutamia semmoisia klikkikohtia tullut, mutta muuta on kyllä. Ja olihan mä talvella kiinni tossa, että kyllä mä niin kuin pyrin lepäämään ja sitten siinä oli isäkuoli tuossa alkuvuonna, tai tuolla loppuvuonna. Ja siinä nyt oli kaikenlaista semmoista ja helmikuun puolessa välissä sitten aukasin uudestaan. Ja silloin tämä korona nyt rupesi nostamaan päätänsä siinä, että ja rupesi vaan niin kuin noin. Uutiset tulee uudemmat siitä viruksesta, niin että siinä sitten ruvettiin miettimään ja rupesi sitten jo tuntumaan, että mikä tämä on, että sen tiesin, että ulosmyyntiä tullaan sallimaan ja kyllä mä siinä semmoisen pienen mahdollisuuden näin, mutta ja sille, että se on mahdollista hyvinkin tästä, kun mulla on paljon ulosmyyntiä, että mulla ei sisällä monta asiakaspaikkaa ole. Näin sen kyllä silleen mahdollisuuden, mutta aina siinä tietysti mietti sitä, että miten se kaikki lomautukset, kaikki tämmöiset, jossain vaiheessa ihmiset joutuu priorisoimaan omia kulutuskäyttäytymisiä ja tämmöisiä, että riittääkö asiakasta. Ja, mutta kyllä nyt on ilokseni todennut ja ainahan se on ollut tuosta huhtikuun tuonne elosyyskuulle, niin siinä on se oikeastaan se tämä grillin tulta-aika, että kesällä se tapahtuu se kauppa ja pyritään noita aukioloaikojakin pitämään. Tässä on sellainen erittäin hyvät pysäköintipaikat, muun muassa rekoille. Miten rekkaliikenne on kehittynyt viime aikoina? No kyllä se on positiivisesti kehittynyt. Että se on tietysti, että tämän entisen omistajan aikaa, Jokelan aikaa, siinä oli varmaan enempikin kävi niitä ja Jokela oli varmaan enempi suhteita sinne kehittynyt sinne rekkapuolelle. Mutta tietysti sitten loppuajassahan tämä hiipumaan ja tietysti
sairauksia on ja muuta, että siinä on osa, mutta nyt on tullut semmoisia, jotka on ennen käynyt ja ovat nyt tulleet uudestaan, että se on ihan hyvä huomioon. Kyllä, kyllä. Eli nyt yksi menestystekijä, tällainen vahvuus sinun yrityksenä, varmastikin on tämä valtatie 2-3. Juna, joka tuosta äsken meni ohi, ei vinkassu, mutta kuultiin, kun jyskytteli menemään, niin se ei paljon vaikuta tietysti pysäkkiä tällä kohdalla, mutta minä kävin viime viikolla sinun asiakkaana täällä ja mä päätin, että tähän taloon pitää tulla toisenkin kerran ja ne tuotteet, joita minä sinulta ostin, mä ostin hampurilaisen ja siinä oli 100 grammaa lihapiirakka, niin kuin se oli siellä sisällä. Tai, eikö lihapihvi? Eikö pihvi. Joo. Mä ihastun siihen ikihyviksi ja kerropa, sinun yrityksen vahvuuksia ovat varmasti nämä tuotteet. No kyllä se on, että mun on vahva ravintolatausta, että olen oikeastaan alkuajosta koulutuksella kokki, niin se on siihen perustunut tämä homma, että oppinut sen vähän tinkimättömänä ja semmoinen ei mennä siellä mistä haittaa. Että se on. Se raaka-aineiden käsittely on silleen tärkeä ja sen olen pystynyt, kun ravintolatausta on ja on hirveän tarkka raaka-aineista, niin toi hävikkipuoli ja tämmöinen, niin olen pystynyt suhteuttamaan sen. Se on aivan olennainen ruoka bisneksessä, että se pitää olla se laatu pitää hyvänä, mutta sitten kans, että sulla on varastu kulkee sen mukana, että mitään ylimääräistä ei. Se on vähän niin kuin joku varaosan liike, että siellä on yksi varaosa aina hyllyssä. Niin kuin kuvainnollisesti ei niin tietysti, mutta että siihen ei voi varastoarvoja liian isoksi laittaa. Ja että ostetaan niin kuin kaappiin, että jos tuotakin joskus tarvittaisiin. Ja sitten se, että mulla on sen ruokalista kompatti, eli se on suunniteltu noihin niin kuin keittiön kylmä plus näihin säilytystiloihin. Eli joku joskus tulee kysymään, kun entisellä omistajalla oli sitä, tätä, mutta mä sanoin, että mun pitää pitää se kompaktina sen takia, että mä pystyn hallitsemaan varaston ja ostot ja kaikki. Mä pystyn siltä kautta minimoimaan sen kaiken hyödyn, mitä siitä pystyy saamaan. Eli nyt kun katsotaan näitä yrityksen menestystekijöitä, niin me totesimme ensin tämän autotiennisen hyvän liikenteen. Sitten toisena tämä sinun osaaminen. Sinä olet kokenut kokki. Kyllä. Sinä tulet osaamisen kanssa tähän. Kyllä, mä tulin joo ja kyllä mulla se alkuunsa oli se, että ja tietysti jokainen paikka on uniikki, vaikka olet tehnyt missä vaan töitä, niin sanotaan, että kyllä tässä on nyt oppivuodet otettiin, se ensimmäinen vuosi oli aivan, se niin kuin lähti tosi vauhdikkaasti liikkeelle ja ehkä se on nyt tasaantunut semmoisen, mitä mä oon jossain vaiheessa kuvittelen, että se on jotain, se on, että siinä on se terävä piikki ja sitä luvutettiin Facebookissa aika paljon ja sillä mä sen asiakaspohjaa tähän sain ja plus sitten oli vanhoja asiakkaita tietysti entiseltä ja muuta ja mutta kyse nyt ajatus vähän hukkuu. Niin, eli juuri se osaaminen ja sitten, eli se on se toinen menestystekijä, sinulle saava erinomainen asia ja ne on ihan perusasioita. Kyllä, kyllä. Ja sitten kolmas asia, jonka mä tuossa jo huomasin itsekin viime viikolla, kun kävin sinun luona, että ne tuotteet, mitä sinä olet tehnyt ja mitä täältä saa. Kerro erittelepä vähän niitä tuotteita, mitä ne on, koska sieltähän se löytyy sitten se asiakkaalle se maku suuhun ja haluat olla uudestaan ja niin edelleen. Minkälaisia tuotteita täältä saa? Joo, mulla on se perustana oli silloin, kun mä sitä rupesin eka kerran. Ja se oli sattuman kauppa, mä petäville, että tulee sulkulan Kiinalta noin sämpylät. Ja mä olin tuolla maatilamatkailu Lementtälässä tekemässä keikkaa ja Kiina toi sinne sämpylöitä Hannalle ja johonkin tilaisuuteen. Mä en ollut tiedä, kuka niitä oli tuonut. Mä maistoin yhden, mä sanoin, tässä on se hampurilaissämpylä, minkä mä otan, jos mä tämän avaan. Ja se oli yksi prioriteetti, otin yhteyttä Tiinaan ja siitä ruvettiin sitten rakentaa. Ja sitten mulla oli tämä itse tehty jauhelihapihvi, missä ei nyt hirveitä salaisuuksia ole, mutta se on reseptiikka on hionnut semmoiseksi, että siinä on kaikki maut kohdalla ja sitten se käytetään parkettiin kastiketta, kun on sellainen laavakivin grilli, niin siinä pikkusen tulee makua, kun se kastike niin kuin jää siihen pintaan. Toinen, mikä on, minkä varaan perusti paljon, oli tämä nyhtöpossu. Eli se on semmoinen, ne on niin kuin ne kaksi niin kuin oikein vahvaa omaa tuotetta.
siihen nyhtöpossulle tehdään tämä koleslo-salaatti itse plus punaisipulihiljaa. Eli ne on semmoisia, että ei ole puolivalmiita tuotteita ja semmoisia tässä käytetään, että sipuli tulee 5 kilon säkki ja siitä sitten ruvetaan menemään eteenpäin. Näinpä, näinpä. Eli miten minä koen, kun minä sen hampurilaisen sinulta sitten ostin ja söin, niin se pihvi oli se aivan mahtava juttu. Mutta sitten toinen mahtava juttu, joka oli se, kun minä menin kotiin ja kerron vaimolle, että mulla ei muuten ole ähky, kun minä olen syönyt tuon hampurilaisen. Ja se johtui justiin tästä sämpylästä, näistä niin päälle kuin alakerrasta ja mauta ihan hirvittävän hyvää. Niin kuin sinäkin olet ihastunut, niin minä ihastun kyllä siihen. Kyllä, joo, ja kyllä se näin oli. Ja se, että se on jännä juttu, että se tulee, se otetaan tuolta pakkasta se sämpylä mulle, niin se tuntuu aluksi, että se on sellainen kuivakka, mutta se kun laittaa tarjolle ja muuta, niin se on aivan, en ole tuommoista tuotetta niin heti nähnyt, että mikä tuon Tiinan tekemä sämpylä on. Eli nyt kun me näitä vahvuuksia on lueteltu ja menee niin, sitten... Niin, vähän menee kiitosta niin, muuallekin, ei, mutta... Niin, tämä tarkoittaa sitä, että kun liikenteen poliiseudussa takana ja kokeilla on osaamista ja tuotteet on hyviä, niin ihan nostaisin kyllä seuraavaksi tämän paikallisen yrittäjien yhteistyön. Sinä olet paikallisella yrittäjillä tuotteet ja haluat tänne. Kyllä joo, ja pyrkimys olikin tuossa, että enempikin pystyisi tekemään. Ja nyt olisi tietysti, tätä on hienoa se, tämä Kohosen Parmi, joka sitä... Matsanilla possua tuottaa ja tämmöisiä, että taipaleilla on ja taipaletta. Onhan tässä näitä monenlaisia. Ja Keurulla on toi, just kävi toi kuitilla, mikä se on siellä, niin maati artisokkaa, niin joo. Siinä on ihan mahtava tuote. Että, mulla on pieniä keittosysteemejä, että jos saisi tuosta vielä paikallista kylmäsavun ottaa haukeen siihen kermasen keiton joukkoon, niin mutta täytyy tässä vielä mennä vähän eteenpäin. Kumpusen kaupunkas tarvii neuvoa. No, siitä päin mä heitin. Joo, maatilamatkailu Kumpunen, joka meillä on mahtavana yrityksenä, niin tällä tavalla myös kumppanina. Kyllä, tai ei tällä hetkellä, mutta aikomusta oli tuossa kysyä sitä, ja kun näin itse asiassa Keurulta sen videon, mistä kaivettiin maa-artisokkia, niin siitä kävi mielessä. Hän jätti mulle itse asiassa viime syksynä. Maisteisesti tein kotona keittoa ja olen kyllä maa-artisokkaa ennenkin käyttänyt, mutta se on kyllä hieno raaka-aine. No niin, eli siellä kaukolla verkot veteen ja niin. Palvit savuamaan ja niin edelleen tämmöisillä terveisillä. Puhuttiin myös silloin, kun tavattiin edellisen kerran henkilökunnasta, miten henkilökunta on tärkeä. Ja sä et varmaan kyllä nyt yksin jaksa, vaikka vaimo on auttamassa, mutta miltä tuntuu? No joo, kyllähän kesä, ja mutta viime kesä oli haastava tämän suhteen. Mulla oli yksi hyvä tyttö tuosta. Tähän just ennen juhannusta kaatui moottoripyörällä niin pahasti, että hän loukkaantui tosi pahasti niin. Ja jäi pois. Ja sitten yksi kaveri piti olla tuossa, mutta hän sai Keskimaalta ravintolasta niin paljon töitä, että ei pystynyt kuin muutaman vuoron mulle tekemään. Ja mulla oli vähän ongelma viime vuonna henkilökunnan ja yhtäkkiä en mistään löytänyt. Ja yksi mikä tässä nyt on mun mielestä Suomessa pullonkaulana, ei osata yhdistää tätä palvelualalla, olisi paljon pätkätyötä ja sitten on näitä, sitten kun joudutaan hakemaan korvauksia sitten muualta luukulta. Eli niin, näiden yhdistäminen, että molempia saataisiin ja kokonaisuus tulisi siellä. Kyllä, ja paljon niin kuin yksinkertaisempi, ei tuommoista, mä sanon sitä lippulappujen täyttämisestä tämmöinen, että ihan, että eli tuettaisiin sitä lyhytaikaisia pieniä 3-4 tunnin työvuoroja sille, että sitä pystyttäisiin. Ihminen olisi sitten, vaikka nyt sanotaan, että osan saisi jostain ja sitten osan tekisi työnä, niin mä näen, että Suomessa on paljon tällä hetkellä näitä tämmöisiä, mitkä niin kielot sitten on näitä esteitä, työn teettämisen, työn vastaanottaminen, ne on mun mielestä aivan, eli me ei olla keritty mukaan tähän uuteen palveluun. Jokainen palveluala tai työpaikan tarjoaja ajattelee sitä, että hän ottaa työntekijä silloin, kun työntekijä tuottaa hänelle. Ja eihän sitä ottaa sitä varten, että hän saa 8 tuntia päivässä täyteen töitä. Se on juuri näin. Se on juuri näin. Ja nyt kun tällä tavalla käymme tässä lyhyessä vierailussa tämän sun kokonaisuuden tässä yritystoiminnassa läpi, niin vieläpä kysäisin sinulta, että onko sinulla minkälaisia unelmia?
Jaa, kyllä unelmia on, joo. Niitä välillä syttyy oikein kovastikin ja niitä sitten välillä hautoo tuossa. Mutta kyllä on, et, ja kyllähän tässä on tarkoitus, niin kuin näkee, että tämä kioskirakennusta oli tarkoitus jo jossain vaiheessa pistää vähän uutta väriä pintaa ja muuta, mutta siinä oli ekan vuoden jälkeen, niin tässä ei ollut jätinvesiverkkoon liitetty, että siinä nielasi aika paljon muuta resursseja siitä alusta. Ja sitten, niin se oli, jotta luvat sai kuntoon, niin piti liittyä. Kyllä, kyllä. Tai ei luot, vaan se ensimmäinen kesä oli siinä, että sillä oli entisellä omistajalla vaan nuo imetyskaivot ja ne oli varmaan niin tukossa. Ja ei ensimmäinen kesä kaivot pursus ylite, että se oli niin kuin pakko. Niin kuin, ja runkoputki onneksi meni tuossa ojan pohjaan ja paikallinen iäksen hoiti tämän ja kun Petäväinen kunta onneksi auttoi joissain piirustuksen hommissa ja ELY tähän siitä piti lupia sitten hakea vähän kaiken maailman paperia. Sieltä tuli sitten jonkun verran. Mutta sain kumminkin sen hoidettua, että se ei nielas siinä kyllä alussa tai sitä mökin korjaamisesta. Ja sitten siinä sivussa sitten sain sen mahdollisuuden, että se on ollut henkilökunnalla WC, että mä sain yläkertaan tehtyä sitten WC:kin. No niin. Siis päästiin liittymään siihen, mutta se ei olisi kyllä hommista. Hienoja tämmöisiä käytännön asioita. Juuri näin. Ja se on upea kuulla, että sinulla on hyviä unelmia, yritys toimii mukavasti. Ja Tepon yrittäjä tupa kiittää ja kumartaa. On käyty tämmöinen pieni haastattelu läpi ja on kuunneltu se, että minkälaisiin asioihin sinun yritystoiminta perustuu ja mitkä ovat niitä menestystekijöitä ja mitkä ovat tärkeitä asioita, joiden varassa mennään. Lämpimät kiitokset sinulle ja hyvät katsojat. Se on moro. Joo.